Hankintatukku on johtava pohjoismainen ravintolisien valmistaja ja tukkuliike. Toimistomme sijaitsee Helsingissä Museokadulla omassa sisäpihan rakennuksessa. Yrityksemme hallinto, laskutus, kirjanpito ja markkinointi toimivat Museokadun toimistossa. Asiantunteva ja aktiivinen vientimarkkinointiin ja kotimaan markkinointiin erikoistunut henkilökunta on palveluksessanne. Lääketehtaamme sijaitsee Karkkilassa 67 kilometriä Helsingistä. Korkean hygieniatason ylläpitämiseksi tehdas on jaettu puhtausvyöhykkeisiin. Kaikki toiminnot tapahtuvat omissa erillisissä huoneissaan. Lääketehtaan toimintatapojen mukaisesti laadun varmistus tarkastaa kaikki tehtaalle saapuvat raaka-aineet. Vastaanottotarkastuksessa vuorossa Femiglandiin helokkikapseleiden punnitus. Hankintatukun merkittävimmät sopimusviljelmät sijaitsevat puhtaan luonnon keskellä Puumalassa ja koeviljelmät Mikkelissä. Teemme yhteistyötä maa- ja elintarviketalouden tutkimuskeskuksen kanssa edistääksemme luonnonmukaista kasvien viljelyä Suomessa. Ruusujuuri on hyvä esimerkki onnistuneesta yhteistyöstä. Tässä Dynaforce UT:seen käytettävän ruusujuuren sadonkorjuu. Panostamme laaja-alaisesti tuotekehitykseen. Yrityksen tuotekehitystä ja asetettujen tavoitteiden toteutumista seuraa säännöllisesti kokoontuva tieteellinen neuvottelukunta. Sen jäseninä on tohtoripätevyyden saavuttaneita, kansainvälistä huippuosaamista edustavia tiedemiehiä, joita yrityksen omat eri alojen asiantuntijat kuulevat. Tablettien valmistus on hankintatukun erikoisalaa. Valmistamme jopa 3–5 miljoonaa tablettia vuorokaudessa. Kalssia-tabletteja valmistuu minuutissa yli 600 kappaletta. Tablettien tasalaatuisuus varmistetaan säännöllisin väliajoin tuotannon aikana punnituksin ja lujuusmittauksin. Valmistamme myös kovia kapseleita. Tässä Immunomax-valmisteen kapselointi. Valmiit kapselit ja tabletit pakataan hygieenisiin lääkepurkkeihin tai läpipainopakkauksiin. Jokainen läpipainolevyke kuvataan ja valmiit pakkaukset punnitaan. Näin varmistamme tuotteiden tasalaatuisuuden. Automaattiset pakkauskoneet mahdollistavat korkean kapasiteetin ja hygienian. Noudatamme lääketehtaalta vaadittavaa GMP eli Good Manufacturing Practice -toimintatapaa, joka kattaa yrityksen kaikki toiminnot. Tämä laatu- ja turvallisuusnormisto on luotu varmistamaan tuotteiden korkea laatu ja ehdoton tuoteturvallisuus. Tässä käynnissä magneesiatablettien purkitus, etiketöinti ja pakkaaminen tukkupakkauksiin. Hankintatukku valmistaa myös erilaisia uutteita ja muita nestemäisiä tuotteita. Ekinamax uute valmistetaan Suomessa luonnonmukaisesti viljellyistä punahatuista ja pullotetaan automaattisella linjalla. Raaka-aineiden ja tuotteiden koostumuksen sekä puhtauden ja laadun analysoinnissa käytämme myös ulkopuolisia laboratorioita. Eri tutkimuksin varmistetaan, että tuote vastaa sille asetettuja laatuvaatimuksia.
Lähettämö- ja tilauskeskus sijaitsevat Karkkilassa tehtaan läheisyydessä. Valmiit tuotteet kerätään ja pakataan tarkoin tilausten mukaan. Lähettämössä toimitetaan satoja tuotelähetyksiä viikossa. Tässä keräilyssä mukana Remasan, Xylisvit Acerola sekä Piimax C plus biotiini. Tuotteet pakataan huolellisesti kuljetusta varten. Suomessa toimitamme asiakkaillemme 300 eri tuotetta. Vientiä meillä on yli 50 maahan 5 eri maanosassa. Parasta asiantuntemusta hyödyntäen ja laatuun panostaen valmistamme ja pakkaamme erilaisia tabletteja, kovia kapseleita, pehmeitä kapseleita, uutteita ja muita nestemäisiä tuotteita sekä luontaiskosmetiikkaa, shampooita, hoitoaineita, voiteita ja geelejä. Hankintatukku. Asiantuntemuksella palveluksessanne.